Entä tämmösiä paatteja tässä pätkällä kuin 4 kappaletta? Sattuu hommaa. Melkein kun Tampereella laskettu sitä yhdeltä kohdalla siihen joelle. Ei paljon eroa. Eläkeläismatkailu, että se ei ole kattuuta ikään. Kaikki liput ruosilipusta lähtien. Missä se on näin? Tuossa tuo paatti mikä, niin se on liohtunut näitä pikkulippuja. Niin... Oh. Eikö kukaan eksynyt Suomen lipun kanssa tuonne? Olisin näkevinä niin kyllä Suomen lipun tuolla yhdessä välissä. Sinne missä lähdettiin kävelemään aamulla, niin tuonne...